Sanoitko sä mutanttikaupungista? Joo. Vittu mä olin siellä kerran, enkä kyllä enää ikinä haluaisi mennä toista kertaa uudestaan. Niin, kuka nyt meistä haluaisi nussia koiriakaan, mutta pakko se joku on tehdä. Ensin tuot ne aseet ja sitten saat, mitä haluat. Ei, ei. Liian vaarallista. Ota huomioon, että sä saat niin paljon aseita ja ruokaa kuin... Ah, kato, morjens. Matka mies. Okei, mennään hoitajalle homma. Mikä sus on vika? No vittu, tässä on mua. Ota sen jälkeen muuten huikkasi. Sä et tiedä muuta kuin äijäs vittua! Vittu, sun pitää uskoa mua, ne on tulossa tänne, saatana! Action. No niin. Kato tuonne jonnekin muu. And action. Vittu, ne on tulossa! Mä sanoin, että ne on tulossa, saatana! Action. Äkkiä! Älä nauraa, tuota älä hanko katso. Action. No niin, pistäis pausa. Action. Vittu, ne tulee! Mä sanoin, että ne tulee! Saatana, meidän pitää lähteä vittuun täältä! Action. No niin. Action. No niin, siellä se mutanttikaupunki on. Mitä sä aseita haluat? Sen! Action. Hiljaa! No niin. Action. Tuo se mutanttikaupunki on. Missä niitä aseita on? Suurin asevarasto oli siellä, missä oli rupukka, siellä oli tuo. Tällä pitäisi tehdä oma biisi tähän kohtaukseen, joku, jos on semmoset sanat, sanat, jotka niin kuin on tuo näin. Hän on pimeyden valtias. Hän saatanan valtias. Tää tuo valon maailmaa. Vai pitäisikö tuon olla joku tohtori joku? Katso, joo, tohtori. Mikä hän toi olisi? Doctor Death. Tuleeko sieltä? Tohtori kuolema. Tohtori Tuomio. Joo, Tuomio. Jallu! Onks sä elossa? Erää! Viedään sut sairaalaan! Herätys! No sä oot elossa? Action. Erää! No niin! Mitä on tapahtunut? Mitä? Mitä täällä on tapahtunut? Mutantit! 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 Missä ei? Missä ei? Action. Mutantit! Mitä ne teki? Missä Ismo? Se vietiin teurasta mulle. Se on ollut Ilpo. On sen nimi Ilpo. No niin. Action. Missä Ismo? Vittu, se on Ilpo! No okei. No niin, vittu. Action. No. No niin. No niin. Vittu kurista. No niin. No niin. No niin. Action. Kaikki on kuollut! Action. Onks täällä kaikki kuollut vai missä Ilpo? Se vieti teurasta mulle. Ota uusiks heti. Niin. Onks täällä kaikki tapettu vai missä Ilpo? Se vieti teurasta mulle. Ai töihin vai? Eikö makkaraks? Jaha.
Täälläkin olla tavallinen kuolemat. Taidatkin olla tavallinen kuolevainen. Huolissaan viinasta. Niin, se on mun pullo. Ai vittu. Nyt ketjulla. Sä ansaitsit sen. Liisa on mun vaimo. Sä kajosit siihen. Joo, se Raato. Joo, se Raato vai? Kuule, Liisa on kaunis nainen. Tyhmä! Annetaan vittuja. Eikö sä sen saatana? Noniin, action. Saatana! Vittu! Action. Saatana! Vittu! Se oli kova tappelu. Action. Vittu, sä oot ihminen! Onks sä humalainen? No vittu. En mä tiedä yhtään mitään. No niin. Koita jotain hauskaa. Action. Vittu! Onks sä ihminen, hä? Onks sä humalainen, saatana? No vittu en! Mitä vittua? Oothan. Noniin. On se saatana. Noniin. Action. Vittu! Onks sä ihminen, hä? Onks sä humalainen? No vittu, näytäks mä mutantilta vai satana? No vittu, kyllä voisis näyttää! Haistaa vittu! Mä en muista tästä leffasta näyttää mitään. Onne siihen.